Formula 1 lähetykset MTV3 kanavalla. Kysy meiltä mitä tahansa Formula 1:stä. MTV3:n Formula Team etsii vastauksen kysymykseesi. Kiinnostavin kysymys saa vastauksen viikonlopun Grand Prix lähetyksen yhteydessä. Soita kysymyksesi numeroon 9700-4266 tai lähetä postikortti, niin voit voittaa Mobil 1 öljyt vuodeksi henkilöautoosi. Mobil 1. Feel the difference. Pantene Pro V. Ylpeänä esittää. Koe Bumtsi Bum elävänä. Laula Jarina bändin mukana. Kilpaile Esan ja Sepon joukkueissa. Tähtivieraina Jari Sillanpää, Sanna Pietiäinen, Antti Pääkkönen ja Marita Taavitsainen. Ja kyllä meikäinenkin heiluu mukana ja kovaa heiluukin. Bumtsi Bum Show, Elysee Areenalla 11. päivä marraskuuta. Liput lippupalvelusta. I told them that you represented my counsel. They've been instructed not to ask you anything. But three cops are dead, so I'm not expecting your constitutional rights to have top priority. John, I may stick a man in here. We'll see how it goes. For now, you just concentrate on getting stronger. This man's your client?